Tervehdys arvoisat katsojat. Nyt on limut niin sanotusti juotu ja nyt on makutestinä 80% absintti. Kelatkaa vähän 80%. Mä koitan nyt tän tehdä vähän niin kuin oikeaoppisesti. Valitettavasti mulla ei nyt ollut vittu sinne meni sokerit, joo. Okei, otan kohta jatketaan, ottakaa hetki. No, toisin sanoen palasokerit on jo loppu, niin tässä on nyt hienoa sokeria. Mä laitoin tuohon hienoa sokeria. Tässä sulattelen sitä nyt tonne absinin joukkoon. Täytyy olla vissiin vähän varovainen tää aika. Tujua tavaraa, kun 2%. Nyt on sokeria kato sulaa kivasti, kuten varmaan näette. No nyt se karamellisoituu toi. Ja nyt mä kippaan tän tonne. Mä en viitti palavana kipata, että se syttyy palaamaan toi koko lasi. Noin. Nyt sekoitellaan lasi ja sitten vähän vettä sekaan. Noin. Tämä oli tämmöinen ryysyrantaversio absintin valmistus, kun ei ollut absinttilusikkaa eikä ollut palasokeria eikä muuta. Nyt testataan. Tämä on kyllä herrojen herkkua, täytyy sanoa. Mutta joo, tässä oli nyt 80 absintti testissä ja välillä laavaa.